Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän Solutiven webinaariin Tableau-tuokio työpisteelläsi. Ja meillä on teemana tänä aamuna Tableau-serverin hyödyntäminen. Ja mä olen Sami Pajusaari ja vielä kerran tervetuloa kaikille. Tänään tuossa meillä tosiaan aiheena on, että katsellaan ensin, että mikä on Tableau-server ihan teknologiana ja muutenkin, ja että miten näitä Tableau Desktopilla tehtyjä visualisointeja, raportteja ja dashboardeja voidaan julkaista isommalle käyttäjäkunnalle ihan demon muodossa. Ja sen pikemmittä puheita mennään varsinaiseen asiaan, eli mikä tämä Tableau-server itse asiassa on. Ja Tableau-server on tämmöinen uuden sukupolven BI-tuote, mahdollistaa mobiilikäyttöisen visuaalisen analytiikan jakamisen kaikilla organisaatiotasoilla helposti ilman mitään sen ihmeempiä asennuksia, eli tosiaan web-selaimella, tableteilla ja näin. Huolehtii myös tietoturvasta ja näistä asioista. Tableau-server toimii myös tämmöisenä keskitettynä varastona visuaalisille raporteille, näkymille, dashboardeille. Eli sitä kautta ne on aina saatavilla. Voidaan tehdä omia muutoksia, analyysejä niihin raportteihin selaimella, jopa luoda selaimella kokonaan uusia näkymiä. Ja mikä on yksi iso asia Tableau-serverissä on, että se toimii tällaisena keskitettynä datavarastona, eli käytännössä organisaation datasta on yksi virallinen datalähde, joka julkaistaan sinne palvelimelle, Tableau-serverille, ja jota sitten kaikki nämä käyttäjät pystyy käyttämään. Ja toki myös kaikki visualisoinnit pohjautuu näihin datalähteisiin. Ja sen lisäksi vielä tämmöinen BI-automaatiokeskus, eli pystytään lähettämään ajastetusti raportteja PDF-muodossa, kuvia halutuille ihmisille sähköposteina tiettyyn aikaan. Ja toki myös on mahdollista ihan staattisia visualisointeja tallettaa PDF-muodossa kuvina ja ottaa siitä lisää tulosteita ja liittää näitä staattisia kuvia vaikka sähköposteihin, PowerPointiin, esitysmateriaaliin tarvittaessa. Joo, käydään sitten katsomassa, että minkälainen tämä itse järjestelmä on ja miten se toimii ennen kuin mennään tuohon demoon. Eli niin kuin kaikissa Tableaun tuotteissa, niin käyttäjähän on siinä keskiössä. Ja käyttäjillä on tyypillisesti hyvin monia erilaisia datalähteitä, joista tietoa haetaan ja analysoidaan. Ja käyttäjä aloittaa aina käytännössä Tableau Desktopilla luomaan nämä raportit, eli voidaan kytkeytyä joko suoraan sinne tietokantoihin tai sitten tällaisen extractin kautta, eli luodaan tämmöisiä lokaaleja paikallisia kopioita siitä datasta ja viedään sitä kautta myös kuormaa pois sieltä tietokannoilta ja saadaan suorituskykyä paremmaksi. Käyttäjä tekee raportit Tableau Desktopilla ja tässä tapauksessa niin jakeluhan hoituu niin, että niistä tehdään joko staattisia raportteja tai jaetaan tämmöisenä pakattuna työkirjoina esimerkiksi Tableau Reader ilmaistuotteen avulla luettavaksi. Tämä on tietysti manuaalista työtä ja sitä kautta, jos käyttäjämäärät on hiemankin isompia, niin menee vähän hankalaksi, koska esimerkiksi versiohallinta ja että kaikilla on aina viimeiset versiot, niin vaikeutuu. Ja tässä tapauksessa sitten astuu kuvaan tämä Tableau-server, jolla tätä koko järjestelmää pystytään automatisoimaan ja varmistamaan se, että kaikilla on aina ajantasainen tieto saatavillaan. Eli silloin järjestelmään lisätään Tableau-server ja tämä raporttien laatija, data-analysoija julkaisee nämä raportit tänne Tableau-serverille. Ja niin kuin sanottua, niin Tableau-serverissä on erittäin hyvä dataturvallisuus, eli käyttäjähallinta ja muu. Eli ihmiset pääsevät näkemään vain sen datan, joihin heille on annettu oikeus. Ja sitten tosiaan, niin kun se visualisointi on julkaistu sinne Tableau-serverille, niin kaikki nämä käyttäjät pystyy kytkeytymään sinne suoraan esimerkiksi web-selaimen avulla. Tablettikäyttöliittymillä eli iPadille, Android-tableteille löytyy valmiit sovellukset sovelluskaupoista myöskin. Ja sitä kautta helpottuu tämä kaikki käyttö, ei tarvitse asentaa mitään ylimääräisiä ohjelmistoja omille koneilleen.
toimii käytännössä joka paikasta. Eli tieto on aina saatavilla. Ja tosiaan, niin kuin sanottua, niin tämä dataserver-toiminnallisuus on myös täällä Tabloossa, eli pystytään myös tämä datan käsittely siirtämään käytännössä täysin tänne Tableau-serverin vastuulle, eli Tableau-serveri joko kytkeytyy suoraan live-yhteydellä tietokantoihin ja tarjoaa sieltä sitä dataa loppukäyttäjille kulutettavaksi, tai sitten voidaan tehdä ajastettuja paikallisia kopioita datasta tänne Tableau-serverille, eli käytännössä esimerkiksi yöaikaan ajetaan aina viimeisin tieto saataville, jota kautta tietysti sitten taas niin näitä tietokantoja ei kuormiteta esimerkiksi työpäivien aikana lainkaan. Ja sitten täällä on tosiaan tämä Management Automation puoli myöskin Tableau-serverillä, eli tosiaan niin tätä kautta voidaan lähettää niitä esimerkiksi PDF-raportteja isolle joukolle ihmisiä, joilla ei esimerkiksi ole tarvetta tälle interaktiivisuudelle, vaan staattinen PDF-PNG-raportti toimii. Ja mahdollistaa myös Tableau-serverissä toiminnallisuuden, tämmöisen hälytystoiminnallisuuden, eli pystytään automatisoimaan esimerkiksi sähköpostilähetys, kun vaikkapa joku varastosaldo tippuu tietyn määritellyn rajan alapuolelle. Eli Tableau-server pystyy myös monitoroimaan sitä kautta näitä tietokantoja ja tietokannoissa olevaa dataa ja reagoimaan siihen automaattisesti ja infoamaan sitten vastuuhenkilöitä tällaisista tapahtuneista asioista. Ja toki tosiaan niin täällä myös nämä yhteydet, eli sekä desktop- että server-puolelle niin mahdollista tehdä näillä lokaalilla kopioilla ja suoralla yhteydellä tietokantoihin. Mutta mennäänpä sitten katsomaan ihan käytännössä, että miten tämä järjestelmä toimii. Ja kuten tuossa äsken nähtiin, niin raporttien laatiminen toki aloitetaan tällä Tableau Desktop-ohjelmistolla. Eli minulla on tässä nyt jo pikkusen puolivalmistetta, eli tehdään tässä pieni raportti desktopilla, julkaistaan se serverille, käydään katsomassa, että miltä se siellä serverin puolella näyttää, tehdään vähän muutoksia ja katsotaan myöskin tämä datapäivitys, eli millä tavalla dataa julkaistaan serverille ja millä tavalla tämä käyttäjäkohtaisuus näkyy näissä raporteissa tuolla Tableau-serverin puolella. Mutta tehdään tästä tämmöinen pieni tämmöinen myynnin ja tuoton visualisointi, eli otetaan tuonne tuotekategoria ja otetaan sinne vaikka tuosta asiakassegmentti ja myynti ja lisätään vaikka tuo tuotto tuonne väreihin ja poraudutaan vähän tarkemmalle tasolle ja laitetaan tuosta otsikot ja käännetään se vaikka vielä toisinpäin. Eli siinä on meillä toinen yksinkertainen myynnin näkymä. Ja jos me halutaan sitten nähdä, että millä tavalla tämä myynti jakautuu maantieteellisesti, niin lisätään tänne tämmöinen karttanäkymä vielä. Eli otetaan tuosta osavaltiot, meillä nyt on tämä Tableau Ensemble Data, niin kyseessä on nyt USA:n osavaltiot. Ja otetaan siihen vaikka tuottoväreihin ja että me tiedetään, mistä me puhutaan, niin otetaan osavaltion nimi tonne ja otetaan vaikka tuo myyntimäärä vielä tuonne kartalle sitten näkyviin. Noin. Ja lisätään sinne vielä itse asiassa tuo vuosifiltteri, niin nähdään, että miten myynti jakautuu eri vuosina. Noin, ja tehdään tästä tämmöinen dashboard, eli lisätään tuo data ja kartta. Näin. Eli nyt meillä on tässä käytännössä tosiaan tämmöinen dashboard, joka me voidaan nyt julkaista. Sitten otetaan tuo vuosifiltteri vielä tuonne loppukäyttäjälle näkyviin. Okei, tässä on ilmeisesti vähän datayhteyksissä viivettä, eli
Eli odotellaanpa hetki, että varmasti kaikille päivittyy oikeat näkymät. No niin, joo. Eli nyt päästään sitten siihen vaiheeseen, eli kun meillä on visualisointi valmiina, niin pystytään sitten julkaisemaan tämä meidän tehty visualisointi sinne Tableau-serverille. Ja sehän tapahtuu suoraan täältä Tableau Desktopista servervalinnan kautta. Mulla olikin näköjään sinne kirjauduttu sisään, eli otetaanpa tämä kokonaan ihan alusta saakka. Eli valitaan täältä server ja publish workbook, jolloin Tableau Desktop kysyy serverin käyttäjätunnuksen. Mulla on tässä ihan omalla kannettavalla tietokoneella myös Tableau Server, eli sitä kautta tuo osoite on tällainen. Eli Tableau Server on mahdollista asentaa myös ihan henkilökohtaiselle tietokoneelle. Mä kirjaudun tänne Tableau Serverille yksinkertaisesti käyttäjänimellä ja salasanalla, jonka jälkeen päästään valitsemaan, että mitä näkymiä me haluamme julkaista sinne palvelimelle. Mikä on nimi? Otetaan tähän vaikka nimeksi myynti dashboard. Ja kun osaa kirjoittaa noin, ja projekti on tällä hetkellä default, eli Tableau mahdollistaa myös useita eri projekteja ja sitä kautta tiedon järjestelmisen, esimerkiksi organisaatio-osien mukaan. Valitaan tästä, että tosiaan mitkä näkymät, ja täältä pystytään valitsemaan, että mille käyttäjille, käyttäjäryhmille raportti julkaistaan. Eli tässä nyt julkaistaan tämä kaikille käyttäjille, joilla on Tableau-serverille oikeus. Ja tämä tapahtuu, tämä julkaiseminen yksinkertaisesti painamalla Publish-nappia, jonka jälkeen Tableau kirjoittaa, lähettää tämän näkymän ja välilehdet tuonne Tableau-serverille. Näin, jonka jälkeen nähdään myös ihan esikatseluna, että miltä se visualisointi siellä serverillä näyttää. Noin. Eli hyvin samannäköinen on kuin tuolla desktopin puolella. Mutta mennäänpä sitten ihan web-selaimen kautta katsomaan, että miltä se sitten oikeasti siellä web-selaimella näyttää. Eli minulla on nyt tässä käytössä Firefox, mutta tosiaan niin kaikki yleisesti saatavat selaimet toimivat, eli Firefox, Chrome, Opera, Internet Explorer, eli sillä ei ole sinällään mitään merkitystä. Kirjaudutaan tunnuksilla serverille, jonka jälkeen näemme täältä ensimmäisenä projektit, eli täällä on default-projekti, niin kuin äsken huomattiin, niin talletettiin sinne default-projektille tämä näkymä. Klikataan default-projekti auki, huomataan, että meillä on täällä tällainen työkirja kuin myynnin dashboard. Ja klikkaamalla se auki, huomataan, että meillä on siellä ne 3 näkymää, jotka me loimme tuossa desktopilla. Jonka jälkeen mennään avaamaan tuo dashboard. Ja huomaamme, että hyvin samanlainen käyttäjäkokemus on ja ilman mitään sen ihmeempää. Ja tässä kannattaa myös huomioida se, että Tableau Server tällä web-käyttöliittymällä ei vaadi mitään asentamista selaimelle, eli se toimii aina ilman mitään lisäosia. Ja esimerkiksi tosiaan niin kaikki tämmöiset filtteröinnit ja muut toimii ihan suoraan ja samalla tavalla kuin ne on siellä Tableau Desktopin puolella asetettu. Ja tosiaan niin tässä pystytään nyt tekemään tätä web-pohjaista tiedon analysointia. Äärettömän helppo jakaa.
jakaa tätä raportointia isolle yleisölle ja se tosiaan, että kaikilla on aina sama ja samantasoinen data käytettävissä, eli ei tule sitä datan ristiriitaa siitä, että jollakulla on esimerkiksi vanhempaa datasettiä tai jotain muuta vastaavaa. Me pystytään tosiaan tekemään suodatusta, pystymme porautumaan, eli yhtä lailla kuin tuossa aikaisemmin, niin pystytään esimerkiksi tarkastelemaan tarkemmalla tasolla menemään ylös ja alaspäin, eli erilaisia katsontakulmia tähän dataan. Ja jos halutaan, niin päästään myös ihan tarkalle tasolle, eli esimerkiksi kiinnittää huomiota, täällä on punaisella, eli huonolla tuotolla on tiettyjä tuoteryhmiä, niin päästään suoraan. Taas on pikkusen näköjään pientä hitautta. Nyt jotain ongelmaa yhteyksissä. Hyysytään vähän tästä. No niin, taas joo. Näköjään vähän hitaalla nuo yhteydet, eli pystytään tosiaan niin näkemään myös ihan tarkalla tasolla tietokannasta rivitasolle asti päästään tutkimaan, että mitä meillä siellä, minkälaisia tapahtumia oli. Eli näin. Eli pystytään hyvin tarkasti analysoimaan tehtyjä löydöksiä suoraan tuolla selaimen puolella. No niin, mutta sitten tosiaan niin mennään takaisin tuonne Tableau Desktopin puolelle ja katsotaan tarkemmin, että millä tavalla näitä tietolähteitä sitten pystytään julkaisemaan tuonne Tableau-serverille niin, että ne ovat kaikkien käytettävissä. Odotellaanpas nyt hetki, että näkymät päivittyvät. No niin, nyt pitäisi olla taas tuo Tableau Desktop siellä näkyvissä. Ja mennään vaikka tuohon datavälilehdelle, niin huomataan, että meillä on siellä vasemmassa ylänurkassa nyt tämä meidän datalähde. Eli tämä on nyt paikallinen datalähde vain tässä mun omalla koneellani, mutta tämä datalähde pystytään julkaisemaan tuonne Tableau-serverille siten, että kaikki serverikäyttäjät pystyvät siihen kytkeytymään ja analysoimaan dataa eteenpäin. Ja tietolähteen julkaiseminen serverille tapahtuu menemällä tietolähteen päälle, klikkaamalla hiiren oikeata nappia ja hyvin yksinkertaisesti sanomalla valitsemalla Publish to Server. Aukeaa hyvin samanlainen ikkuna kuin tietoa tuossa normaalin näkymän julkaisussa, eli valitaan projektit, annetaan tietolähteelle nimi ja autentikoinnit, ketkä saavat käyttää. Ja sanotaan Publish. Eli nyt tämä tietolähde on julkaistu sinne Tableau-serverille ja kaikki serverikäyttäjät pystyvät siihen kytkeytymään ja katsotaan sitten, että millä tavalla sinne serveritietolähteeseen kytkeydytään. Eli aloitetaan valitsemalla Tableaussa Connect to Data ja valitaan täältä serveritietolähteestä Tableau Server. Eli tässä tapauksessa tosiaan niin sillä ei ole väliä, että mikä se varsinainen datalähde alun perin on, että onko se tietokanta, onko se Excel-tiedosto tai tiedosto. Eli kaikki näkyy täsmälleen samalla tavalla. Eli huomataan, että tänne on nyt mä olen julkaissut tämmöisen tietolähteen 0 minuuttia sitten ja tietolähteen nimi on tämä. Valitaan se käyttöön. Eli nyt Tableau
kytkeytyy siihen Tableau-serverillä olevaan tietokantaan ja se on meillä täällä käytettävissä. Ja nyt jos me halutaan käyttää jatkossa pelkästään sitä meidän serverille julkaistua tietolähdettä, niin vaihdetaan se käyttöön. Eli meidän visualisoinnit pohjautuu nyt kaikki siihen serverin PC. Näin. Jonka jälkeen me voidaan kokonaan sulkea tämä yhteys tähän meidän paikalliseen tietolähteeseen. Ja nyt kun me julkaistaan tämä uudelleen, niin Tableau tosiaan käyttää vain ja ainoastaan sitä serverillä olevaa tietolähdettä siitä eteenpäin, ja kun se siellä serverillä se data päivittyy, niin meidän kaikki visualisoinnit päivittyy automaattisesti vastaamaan tätä datalähdettä. Sitten tähän käyttäjähallintaan vielä, eli Tableau mahdollistaa myös käyttäjäkohtaisen suodatuksen datalle. Eli voidaan tehdä niin, että meillä on esimerkiksi, tässä esimerkissä meillä on 4 eri käyttäjää, joilla on tietyt vastuualueet. Ja sen sijaan, että tehdään esimerkiksi 4 erillistä näkymää, niin voidaan tehdä tämmöiset käyttäjätasoiset suodatukset raporttiin, julkaistaan tämä raportti tuonne palvelimelle, ja sekaan, että kuka kirjautuu palvelimelle, niin sellainen data näytetään. Eli näytetään vain sen kyseisen henkilön vastuulla olevien alueiden, esimerkiksi myynnit ja tuotot tässä tapauksessa. Eli kun mä olen nyt kirjautunut tänne palvelimelle, se näkyy tuolla alareunassa, niin nyt mä voin tehdä tällaisen käyttäjäkohtaisen suodatuksen näihin näkymiin, eli aloitetaan se tuolta server ja create user filter. Ja mä haluan nyt tässä tapauksessa tehdä sen niin, että suodatetaan vaikkapa regionan mukaan. Eli meillä on täällä datassa 4 erilaista regionaa, ja mulla nyt on sattumalta tämmöiset henkilöt tänne luotu serverille 4 kappaletta henkilöitä. Saattaa olla osittain vähän tuttujakin nimiä, jos olette Solutiven web-sivuilla käyneet. Ja tehdään tästä käyttäjäkohtainen suodatus. Eli päätetään nyt, että tämä ylläpitäjä saa aina nähdä kaiken datan, mitä meillä on. Mutta tämä käyttäjä nimeltä Janne näkee vain tämän keskisen alueen datat. Minä näen itäalueen, Seppo näkee tuon eteläosan ja Tapani näkee sitten tämän suuren lännen. Eli näin me olemme tehneet nyt 4 erilaista suodatusta. Ja sanotaan, että OK, niin meidän suodatus on tehty. Eli näinkin yksinkertaisesti pystytään tekemään erilaisia suodatuksia samasta datasta niin, että jokainen käyttäjä näkee vain oman alueensa. Ja otetaan tämä suodatus vielä käyttöön viemällä se tuonne filttereihin, ja koska meillä oli tässä pari näkymää, niin sanotaan, että kaikki nuo näkymät tottelee tätä meidän suodatusta. Ja me voidaan testata tätä nyt niin, että mennään tänne meidän dashboardille ja huomataan, että minä olin täällä käyttäjänä, niin mulla on vain tämä itäosa. Ja jos valitaan täältä vaikka käyttäjäksi Tapani, menee hetken aikaa, taas yhteydet päivittyvät. Vähän on näköjään jossain linja vähän hitaalla. Noin, eli valitaan tuosta Tapani. Ja huomataan, että nähdään vain nämä USA:n länsiosien osavaltiot. Eli tämä käyttäjäkohtainen suodatus toimii tätä kautta. Ja käydäänpä sitten vielä tuolla serverin puolella tutustumassa, että millä tavalla tämä sinne menee. Eli nythän meidän toki täytyy julkaista tämä työkirja uudelleen, koska me tehtiin muutoksia. Eli yksinkertaisesti valitaan server. Otellaanpa hetki, että ruutu kerkiää mukaan. Ja publish workbook.
Eli tässä tapauksessa, kun me on kerran tämä tänne julkaistu, niin Tableau-serveri muistaa tämän annetun nimen, mikä meillä siellä oli, se muistaa meidän projektin, se muistaa meidän käyttäjät. Mutta tässä tapauksessa, kun meillä on tämä käyttäjäkohtainen suodatus, niin ainoa uusi asia on, eli on tämmöinen thumbnail, eli kenen käyttäjän mukaan nämä tämmöiset ikonit niille näkymille julkaistaan, ja valitaan tässä, että mennään tämän administraattorin mukaan, eli nähdään kaikki sinällään, että siinä thumbnailissa. Tämä on staattinen kuva tältä hetkeltä. Ja muuten ihan sama asia, eli valitaan publish. Ja Tableau-serverille julkaiseminen on käytännössä kuin tiedoston tallettamista mihin tahansa tiedostojärjestelmään, eli Tableau-server huomauttaa, että tämmöinen työkirja tällä nimellä on jo olemassa, ylikirjoitetaanko se. Ja tässä tapauksessa me halutaan korvata tämä olemassa oleva versio tällä muokatulla versiolla ja sanotaan, että kyllä. Ja näin me julkaistiin se tuonne palvelimelle. Ja huomataan, että preview-ikkunat on päivittynyt niin, että siellä näkyy nyt koko maa. Noin. Eli nyt kun me ollaan tehty tämä käyttäjäkohtainen suodatus, niin voidaan mennä tuonne web-selaimella vielä katsomaan, että millä tavalla tämä sitten vaikuttaa oikeasti. Eli nyt kun tämä on tämä vanha versio, niin mäpäs kirjaudun täältä ulos. Ja mennäänpä vaikka Tapani kirjautuu palvelimelle seuraavan kerran. Näkee tämän default-projektin, näkee tämän myynnin dashboardin. Mutta klikatessaan tuota itse dashboardia Tapani näkee vain ja ainoastaan nämä läntisten osien osavaltiot, niiden myynnit kartalla ja tuossa datavisualisoinnissa myös. Eli kaikki näkymät suodattuu sen mukaan, että kuka käyttäjä on kyseessä. Ja voidaan vielä vaikka testata tuosta. Otetaan sign out ja Seppo menee seuraavalla kerralla palvelimelle. Ja valitsee dashboardin. Niin Seppo näkee myöskin vain oman vastuualueen siihen liittyvät myynnit ja tuotot. Eli tosiaan niin hyvin helppo tehdä tällaisia suodatuksia. Yhdellä näkymällä saadaan monta erilaista näkökulmaa dataan, monen eri käyttäjän datat, eli ei tarvetta tehdä montaa erilaista visualisointia. Ja tämä Tableau-serverin käyttöoikeushallinta sitten mahdollistaa sen, että jokainen käyttäjä näkee vain ja ainoastaan sen datan, joka hänelle kuuluu. Näin, mutta tässä oli tosiaan nyt tämmöinen tietoisku-webinaari Tableau-serverin mahdollisuuksista. Kiitoksia kaikille osallistumisesta ja nähdään taas jossain vaiheessa uusien webinaarien parissa. Kiitoksia vielä kerran ja näkemiin.